Joo, tässä just tuun kotiin. Tuli just koulusta ja oli ihan sairaan pitkä päivä ja mä yhtään... Hei! Mitä teette täällä? Mitä te taas olette tänne tullut? Eetu, hei! Kuvataan video. Mitä videoa? Kuvataan video. Okei. Okay. Laittakaa tää tanssi siihen loppuun. No, mä oon Pinsku ja mä teen aika erityylisiä videoita, että mä aloitin tekemällä sellaisia tosi sekavia videoita, jos ei ollut mitään pointtia, mutta nykyään mä teen aika paljon kaikkia tutoriaaleja ja sitten ihan My Day-videoita ja niin. Mä oon tosiaan täytin just 18 ja opiskelen lukiossa ja eipä siinä muuta. Kun sä oot 18, niin muuttuuko sun videot hirveästi siitä, mitä ne oli pari vuotta? Joo, nyt tulee K18-materiaali. Ei. Siis kyllä mä oon huomannut eron, mutta en mä niinku tavallaan ihmisenä hirveästi muuttunut. Mikä sun videossa on eniten muuttunut? Kuitenkin sä oot siinä iässä, että sä kasvat tosi paljon ehkä. Joo, no mä en sekoile enää niin paljon, että mun entisissä videoissa mä oon tehnyt jotain kuperkeikkoja ja lauloin ja olin niinku sellainen sekopää. Kyllä mä niitä joskus tykkään kuvailla, mutta nykyään ehkä enemmän silleen vähän asiapitoisempaa, mutta ei paljon. No, en mä nyt niin kuin halua sensuroida tietenkään kaikkea, mutta kyllä mä pyrin näyttämään tietynlaista esimerkkiä, mutta silti mä haluan elää mun elämän tavallaan ja jakaa sen sellaisena kuin se on. Ja mä oon tosi paljon miettinyt sitä, että jos mä tekisin tavallaan joka päivä My Day-videoita, kun mulle ei ole niin kuin positiivinen ja hyvä päivä, niin se saattaisi antaa huonon, mutta silti niin kuin realistisen kuvan, niin mä oon harkinnut sitä, että mä joskus puhuisin niin kuin myös niin kuin vakavemmista asioista. Mutta tavallaan se ei kuulu mun ehkä tyyliin, että mä haluan antaa just sen hyvän fiiliksen. Näyttäisitkö sä jonkun sun vanhan videon vai jonkun sun uuden videon mieluummin jollekin sellaiselle, joka ei tunne sua? Kyllä mä näyttäisin jonkun uuden videon. Mä varmaan näyttäisin jonkun, mitä mä kuvasin, kun mä olin Amerikassa, koska siellä mä olin tosi onnellinen ja siellä tapahtui niin paljon kaikkea, niin musta olisi kiva jakaa sellaisia muille. Kenelle sun sisältö on sit suunnattu? No oikeastaan ihan kaikille, koska no mun... Yleisö on yleensä ehkä 10-15-vuotiaita, mutta sitten kyllä esim. Mun mummo seuraa mun YouTube-kanavaa ja se on ihan tykännyt, niin voisin sanoa, että kaikki niitä voi katsoa. No juu, onks vähän myyty? Tää on niin myyty. Mä en kestä. Tää on paras kuva ikinä. Tää on tämmönen ennustaja-TV. Soita numeroon. Okei. Okay. No mistä se sun suosio johtuu? Osaatko yhtään sanoa? Mä en ihan oikeesti tiedä, koska eka mulla oli 40 tilaajaa ja mä olin ihan superonnellinen. Ja nyt kun niitä on tosi paljon, niin kun yli 40 000, niin mä oon ihan niin kuin, en mä käsitä sitä yhtään. Että mä luulen, että ehkä koska mä teen aika positiivisia videoita ja tavallaan mä haluan antaa sen positiivisen fiiliksen, niin mä luulen, että se on sellainen, mikä iskee ihmisiin. Minkälaisia videoita sun seuraajat sulta eniten toivoo? No My Day-videot on tosi pyydettyjä. Ja mun elämä ei ole mitenkään erityisen kiinnostavaa nyt, kun vaan opiskelee ja tälleen. Mut kai sitten niin kun ihmisiä kiinnostaa nähdä, mitä mä teen ja millainen ihminen mä oikeesti oon. No siis mun huone näyttää tältä, koska mä tykkään sellaisesta itämaisesta tyylistä. Ja sit mä tykkään kans ostaa niin kun käytettynä ja kirpparilta kaikkea, niin täällä on tämä hylly on ja lipasto on ja peili on, kaikki on kirpparilta. Ja sit mä tykkään kans kynttilöistä ja kaikista tollasista jouluvaloista, niin niitä mä tänne ripustelen. Ja en mä tiedä, tää ei oikein ole koskaan valmis, että mä en löydä jotain kivaa lisättävää, mutta tällainen itämainen vähän mystinen tyyli. Mistä se tulee? Miksi sua kiinnostaa sellainen? Jaa. Mun mielestä siellä on kauniit värit ja jotenkin mä en oikein tykkää sellaista, että kaikki on valkoista ja tosi modernia, että siinä ei ole tunnelmaa. Ja sit mulla on tietty mun kaktukset. Nyt niitä on vissiin vaan 5, mutta niitä on ollut 9. Ne on tärkeä osa. Miksi ne on tärkeät? Ai kaktukset. No koska mä tykkään kasveista, mutta mä en ikinä pysty pitämään niitä elossa. Mut kaktukset pysyy suurin piirtein elossa, niin sit mä oon tykästynyt niihin ja niistä on tullut sellainen mun juttu. No mulle tärkeitä on just matkavideot ja yleensäkin sellaiset, mistä mä oon kavereiden kanssa. Koska tavallaan, jos ei esim. Näe jotakin tyyppejä pitkään aikaa, niin sit voi muistella niitä videoiden kautta.
Ja muutenkin mä pyrin niinku tallentamaan sellaisia mun elämän tavallaan tärkeitä käännekohtia ja ihan kivoja kohtia, niin ne on musta tärkeitä, että jää sellainen muisto. Mä en oikein tykkää katua mitään asioita, koska ne on mennyttä ja ei niille voi tehdä mitään, niin en mä oikeastaan kadu mitään. Oot sä poistanut jotain sun vanhoja videoita? En oo poistanut, mä oon piilottanut. Koska mä haluan vielä niin kuin ite nauraa niille, mutta mä en halua, että muut voi nauraa niille. Me pyydettiin ihmisiä sitten sulle Snapchatissa kysymyksiä. Täällä on tullut muun muassa tällaista, että mikä on sun lempiruoka? Pizza. Pizza? Minkälainen pizza? No mä oon kasvissyöjä, paitsi kyllä mä saan kalaa, mutta sitten yleensä mä otan tonnikalaa tai sitten jotain kasviksia ja tomaattia ja juustoa ja mozzarellaa. Okei, se on kyllä juusta, mutta siitä mä tykkään. Mikä on sun mielestä parasta videoiden tekemisessä? Mä tykkään niin kaikesta, mutta ehdottomasti se tavallaan minkä palautteen saa, koska se on jotenkin tosi hienoa, että sä et tee sitä vaan yksin, vaan se on niinku sellainen kommunikaatio, että mä arvostan tosi paljon palautetta ja kommentteja ja tällaista. Se on tosi hauskaa. Mut saa iloiseksi tosi pienetkin jutut, esimerkiksi hyvä sää ja jos koulussa on hyvää safkaa, niin sit mä oon ihan jes, koska yleensä ei oo. Ja sit kun mä näen kivoja tyyppejä tai just niinku menee kattoo YouTube-kommentteja, niin niistä tulee hyvä mieli. Sullahan on tatuointi, eiks niin? Joo. Täällä on kysytty sellaista, että ootko sä harkinnut muita tatuointeja, jos oot niin millaisia? Oon harkinnut tosi paljon, mut mä mietin just, että mä en välttämättä niin kun tämän vuoden sisällä tuu ottaan, koska mä oon just ottanut yhden ja mä haluun miettiä ne tosi tarkasti. Mut mulla on muutama teksti, minkä mä haluun ja sit on kuviakin mielessä, mutta oon ottamassa lisää. Mikä susta tulee Pinja isona? No, mä haluisin ihan hirveästi opiskella teatteria, koska se on ollut mulle iso osa elämässä. Tai sit mä rupean ehkä lukemaan psykologiaa ja sitten siitä ehkä jonkinlaisen ammatin. No mä haluisin näytellä, en missään komediassa, koska sellaista mä oon tehnyt aika paljon. Ja mä haluisin näytellä jossain sellaisessa vähän niinku diipimmässä leffassa tai sit kauhuleffassa. Musta se olisi tosi siistiä, kun mä katson niitä paljon kauhuleffoja. Niin se olisi jotenkin tosi makea kokemus varmaan. Mun lempikauhuleffa on, no Hohto on ehdoton suosikki ja Sinisteri ja sit mä tykkään sellaisesta kuin Uninvited. Se oli tosi jännä. Kuulostaa kauhean pelottavaa. En uskalta siitäkään. Mun kanava on positiivinen ja ehkä vähän erilainen ja toivottavasti jollain tasolla viihdyttävä. Näin mä ainakin toivon. Onko sulla mitään, mitä sä haluaisit sanoa ihmisille, jotka ei vielä koskaan sun kanavaa kattonut, että miksi niiden nyt pitäisi klikata sinne? No kauhean mainostuspuhe. No, jos haluaa vaan hyvän fiiliksen ja jos kiinnostaa seurailla mun elämää, niin mikä ettei, mutta jos ei kiinnosta, niin ei sitten. Se voi sanoa noin. Mainosana. Kauhean vaatimaton.